Hamsterit. Jaetaanko nyt syksyä? Ei se ole miellyttävä täällä. Perustuu Veikko Huovisen romaaniin. Hyvähän se on varata elintarvikkeita. Talvi on kova ja lunta tulee paljon. On valtavia kinoksia. Nyt alkaa tapahtua, kuule. Osu lintuunkaan enää kuin isossa parvessa. Te olette... Anteeksi nyt vain, pikkusen omituinen. Tuolla on pelkkää kuraa ja vettä ulkona. Ei ole epätoivon aika kuitenkaan, jos ihmisellä on hyvät talvivarastot. Elokuvateattereissa 4. tammikuuta.